Mitä aiotte tehdä, jotta vanha laki lasten päivähoidosta vuodelta 1973 muutetaan ajanmukaiseksi varhaiskasvatuslaiksi? No mun mielestä ensimmäinen asia on se, että varhaiskasvatuksen hallinto siirretään opetus- ja kulttuuriministeriöön, että me saadaan tämä yhtenäinen jatkumo syntymään. Se olisi voitu tehdä jo tällä hallituskaudella, mutta keskusta valitettavasti sen torppasi tuossa syksyllä ja pari viikkoa sen jälkeen ilmoitti kyllä kannattavansa sitä. Mun mielestä se olisi voitu tehdä nyt, koska sen jälkeen me päästään varsinaisesti uudistamaan sit se laki, niin että me saadaan yhtenäinen jatkumo. Lain osalta varmasti tärkeintä on se, että me vahvistetaan jokaisen lapsen oikeutta laadukkaaseen varhaiskasvatukseen. Ja tiedetään, että tämä lastentarhan opettajakoulutus on luonnollisesti yksi avain. Sitä on jonkin verran lisätty, mutta meillä on tarpeen edelleen lisätä sitä ja vahvistaa tuon ammatin vetovoimaa ja arvostusta todella tavalla. Hyvä. Kiitoksia. Harri Ruotsalainen. Ihan lyhyesti sanottuna ajattelen näin, että tietysti lait pitää olla ajanmukaisia ja mitä vähemmän ja selkeämpiä lakeja, sitä parempi, että ei ole usealta, jotka käsittelee jossain määrin aina samaa asiaa, tekee vaan sotkuseksi koko kuvion loppujen lopuksi. Sitä ajattelen tuosta varhaiskasvatuksesta, että vaikka itselläkin on kaikennäköisiä kokemuksia sieltä ja ehkä olisi tukeekin tarvinnut paljon enemmän, niin tässä sitä siitä huolimatta olla, että niinkin voi joskus mennä, mutta ei aina välttämättä. Kyllä mä jotenkin sanoisin näin, että varhaiskasvatusta ei nähdä niin tärkeänä, mitä se oikeasti on. Et jos ajattelee ihan tätä kevättäkin, niin kyllä esimerkiksi abiturientit laulelee muutamille opettajille siellä, ikään kuin on saavuttanut kaiken sen tekemisen heidän eteensä ja oikeasti unohdetaan se kaikista perusporras. Jotenkin siinäkin se ilmenee. Kiitoksia. Tuuli Eikkelä-Koski, ole hyvä. Kiitos. Ensinnäkin minusta oli erittäin ilahduttavaa, että EU-komissio on antanut tällaisen tiedotteen, näin arvokkaan tiedotteen. Tätä on vähän niin kuin odotellut, koska mun mielestä Suomessa on ollut pitkään sellainen varhaiskasvatusta aliarvioiva ote. Se on näkynyt sieltä vuodelta 70 saakka ja se on näkynyt ihan sellaisena, että esimerkiksi lastentarhaopettajien koulutusta pyöritettiin pitkään. Onko se yliopiston alaisuudessa vai opistotasoinen, ja se taisi olla pitkälle toistakymmentä vuotta yliopistoissakin uudenmuotoisena lastentarhaopettajakoulutuksena väliaikaisena. Nyt se on asemansa ansainnut ja nyt sinne pitäisi saada opiskelijoita. Mä oon vähän miettinyt nimeä, että onko se sitten varhaiskasvatuslaki, miksei se voisi olla varhaisopetuslaki suoraan. Siinä on pikku sävyero, mutta merkittävä sävyero. Me puhutaan äärimmäisen arvokkaasta ajasta, joka on niin kuin kehityspsykologisestikin äärimmäisen tärkeä aika ja sille se arvo, mikä sille kuuluu. Hyvä. Kiitoksia. Eero Hiltunen, ole hyvä. Jo toisin tähän sellaisen tilanteen eteen, että ne vanhemmat, jotka haluaisivat hoitaa omia lapsiaan kotona, niin taloudellisesti se on ollut vuosien saatossa hyvin heikossa asemassa. Eli kotihoidon tuki ja muita tukia olisi tarpeen lisätä, että vanhemmat voisivat todella valita, haluuko he laittaa pienen lapsen päiväkotiin, perhepäivähoitoon tai mikä on, haluavatko itse hoitaa. Ja täytyy aina lähteä siitä, mikä on lapsen etu. Ja minusta vanhemmat ovat parhaimpia asiantuntijoita päättämään siitä, mikä on heidän lapselleen kaikkein sopivin ratkaisu. Hyvä. Kiitoksia. Meriläinen, ole hyvä. Niin, laki on vanha ja aika on uusi, eli tarvitsemme uuden lain ja näin, että hallinnon alan tulee olla opetus- ja kulttuuriministeriö ja tässä yhteydessä siis paitsi tämä hallinnonala ratkaistava, niin tämä päivähoidon kokonaisuudistus ja ajattelen, että tavoitteena on oltava tämä ehjä opinpolku, kasvun ja opinpolku sieltä pienestä sinne peruskoulun päättävään nuoreen saakka ja siksi ajattelen, että tarvitaan myös uutta käsitteen määrittelyä. Ajattelen, että päivähoito ja varhaiskasvatus ei ole välttämättä aivan samanlainen asia. Tämän uuden lain lähtökohtana on niin kuin ihan eri kuin tässä vanhassa laissa, eli nyt on lähtökohta se, että lapsella on subjektiivinen oikeus päivähoitoon, mutta myöskin laadukkaaseen hyvään varhaiskasvatukseen. Ja ajattelen, että tämä lain pitää määritellä sitä, mitä se laadukas varhaiskasvatus on, eli minkälaista henkilöstöä meillä on, sitten resursseja, ryhmäkokoa,
myöskin tiloja, millaisissa tiloissa meillä annetaan tätä varhaiskasvatusta ja päivähoitoa ja sitten mitä se varhaiskasvatuksen pedagogiikka on. Hyvä. Kiitoksia. Vesa Lankinen. Kuten tuo komission tiedonanto osoittaa, niin jotain hyvää voi sentään tulla EU-stakin, ei vaan uusia miljardien laskuja ja takausvastuita. Päivähoitolaki vuodelta 1973 varmasti kaipaa uudistumista ja ihan uutta lakia on sitä niin monesti matkan varrella jouduttu täydentämään ja paikkailemaan. Mun mielestä olennaista kuitenkin on, että uusia lakeja säädettäessä valtio osoittaa kunnille riittävät resurssit peruspalvelujen järjestämiseen. Kuntiin pitää pystyä palkkaamaan lisää vakituista henkilökuntaa, myös lasten päivähoitoon. Ja varhaiskasvatuspalvelut pitää järjestää pääsääntöisesti kuntien omana palveluna. Mun mielestä yksityistäminen ja ulkoistaminen on aika lopettaa. En ymmärrä, miksi verovaroja ohjataan yksityisen voitontavoittelun tukemiseen. Kuntien valtion osuudet on tällä hetkellä noin 5 miljardia pienemmät kuin 90-luvun alussa ennen kuin Lipposen hallitukset alkoi leikkaamaan niitä. Ja se ei voi olla näkymäti ja tuntumati mahdollisuuksissa peruspalvelujen järjestämiseen. Tuula Peltonen. Tuossa päivähoitolaki tosiaan 70-luvulla, jos ajatellaan, niin kyllä on korkea aika varmasti uudistaa sitä. Osauudistuksia toki on ollut, mutta ihan varhaiskasvatuslaiksi saattaminen ja kaikkinensa sen arvioiminen uudelleen tämän nykypäivän tilanteen mukaan on aiheellista. Tästähän työryhmä teki työtä, mutta Risikon valmisteleva sitten esitys oli niin tynkä esitys niin sanotusti, sitä ei päästy yksimielisyyteen, eli se oli aivan puutteellinen verraten sitä, että mitä tältä odotetaan. Ja tässä hallinnon siirto on tietysti yksi tärkeä, koska hyvin monessa kunnassa on jo siirretty se hallinto sinne opetustoimen puolelle, mutta valtio ei ole tätä pystynyt vielä tekemään, et en tiedä mistä tämä kiikasti, vaikka selvitysmiehet olivat ehdottomasti sen kannalla, että se siirretään sinne opetusministeriöön. Mutta se ei auta siellä perustyössä, eli se vaatii sitten varhaiskasvatuslain osalta määrittelyä, eli nimenomaan ne ryhmäkoot sinne, lastentarhaopettajien pätevyysehdot, kelpoisuusvaatimukset ja myös koulutusuudistus tarvitaan. Myös tässä on niin paljon tapahtunut muutoksia, erityispedagoginen osaaminen, siellä on erittäin tärkeä myös erityislastentarhaopettajien kouluttaminen ja laatukriteerien määrittäminen ennen kaikkea sinne. Hyvä. Kiitoksia. Jarmo Ritanen, ole hyvä. Tervetuloa vaan uusi varhaiskasvatuslaki, johon tuo aikakin, kun 73 on edellinen vastaavanlainen laadittu. Mutta tässä laissa pitää selkeästi määritellä päivähoidon ryhmäkoot ja sitten henkilöstömitoitukset alle 3-vuotiaille, yli 3-vuotiaille ja sitten erityistä tukea tarvitseville lapsille. Ihan selkeästi lakiin ne henkilöstömitoitukset. Ja tällä estettäisiin se, että kuntien pelaaminen ryhmäkoolle ja muilla niin saataisiin niin kuin estettyä. Ja sitten laissa pitäisi myös säätää se, että nämä ryhmäkoot eivät saa edes tilapäisesti olla ylisuuria. Koska yleensä näissä tilapäisissä ratkaisuissa on vähän niin kuin sellainen taipumus muuttua vakituisiksi ratkaisuiksi. Että se pitää myös hyvin selkeästi sanoa. Olen samaa mieltä Henna Virkkusen kanssa siitä, että yhtenäinen kasvatus- ja opinpolku pitää niin kuin luoda. Ja hyvä, että esimerkiksi Jyväskylässä ollaan siirtämässä varhaiskasvatusta opetustoimen alaisuuteen.